Tässä videossa kerromme kuinka Unisport-rekki otetaan käyttöön. Rekin käyttöönotto aloitetaan irroittamalla kansi. Tolppa on riittävän syvällä, kun tolpassa oleva rengas istuu tiukasti kaulusta vasten. Varmista vielä, että tolppa on oikeassa asennossa. Kahvan tulee olla seinän suuntaisesti. Aseta seinätolpan kiinnitysrauta aluksi hieman haluttua rekin korkeutta alemmaksi. Laita rekin toinen pää tilapäisesti kiinnikkeen päälle. Kiinnitä rekkitanko toisesta päästä oikealle korkeudelle. Lopuksi kiinnitä rekkitanko myös seinätolppaan halutulle korkeudelle. Tanko on nyt valmis käyttöä varten. Käytön jälkeen irroita rekkitanko seinään kiinnitetystä tolpasta ja aseta kiinnikkeen päälle. Nyt voit irroittaa toisen pään ja irroittaa tangon. Käytön jälkeen tolppa voidaan poistaa kahvasta nostaa. Muista sulkea lopuksi kansi.